Tervehdys teille kaikille. Kerron teille tänään mieltymyksestäni vaippoihin. Minä vaippoja pitelen aina kun mahdollista. Minä vaippoja pitelen jaloissani. Laitan vaipat jalkaan aina kun ahdistaa. Sitten kakkaan pääsen niihin vaippoihin. Laitan vaipat jalkaan aina kun ahdistaa. Jonka jälkeen toivotan tuloksen. Tuloksen toivotun. Laitan vaipat jalkaan aina kun ahdistaa. Se on toivottu tulos siitä kun ahdistaa. Voin vaikka ripuloida mutta ei se haittaa. Laitan vaipat jalkaan aina kun ahdistaa. Se on ratkais kaikkeen mitä tiedänkin. Vaippa nyt vaippoihin. Laitan vaipat jalkaan aina kun ahdistaa. Kunhan laitan vaipat jalkaan niin he jo helpottaa. Laitan vaipat jalkaan aina kun ahdistaa. Kun laitan vaipat jalkaan niin jo helpottaa. Voin vaikka ripuloida paskat housuuni. Mutta mulla on pampersit niin jalassa ei tunnu mikään kosteus. Haju vain tuntuu, mutta minä siitä nautinkin. Laitan vaipat jalkaan aina kun ahdistaa. Laitan pampersit pöksyihin. Laitan vaipat jalkaan aina kun ahdistaa. Sitten joo pian helpottaa. Laitan vaipat jalkaan aina kun ahdistaa. Mutta ne on pampersit. Laitan vaipat jalkaan aina kun ahdistaa. Laitan vaipat jalkaan aina kun ahdistaa. Laitan vaipat jalkaan aina kun ahdistaa. Ne on kyllä pampersit, sitten helpottaa. Laitan vaipat jalkaan aina kun ahdistaa. Sitten mulla on pampersit. Laitan vaipat